Moi, mä oon Mari ja tää on mun ihan uusi YouTube-kanava. Tervetuloa! Tältä videolta sä saat vähän selitystä nyt ihan tähän alkuun, että miksi tää kanava on olemassa, kuinka mä oon just nyt päättänyt rohkaistua aloittamaan ja miten mä oon ylipäätänsä tähän pisteeseen tullut. Tää video varmasti selittää sulle, mitä sä saat tältä kanavalta ja mikä mun missio on. Lähdetään käymään siis asioita läpi. Pysy kuulolla. Mä sanoisin, että mun muutosmatka itsen kanssa lähti liikkeelle 2016 ja sen muutosmatkan alkamisen myötä mä oon nyt tänään tässä. YouTube-kanava ei sinänsä tietenkään ole mikään itseisarvo, mutta se on seurausta siitä muutosmatkasta. 2016 oli semmoinen käänteentekevä hetki mun elämässä. Pitkä parisuhde tuli silloin eroon. Ja siinä samassa opin sitten tämmöisestä asiasta kuin tunnelukot. Perehdyin niihin ja tein testin ja totesin, että okei, tämmöiset asiat on vaikuttanut munkin elämään. Se selitti tosi monta asiaa. Siitä oikeastaan alkoi semmoinen pitkä tutkimusmatka itseen ja ihmisyyteen. Mun utelias luonne varmasti on vaikuttanut siihen, että mä oon koittanut sitten perehtyä ja imeä tietoa itseeni kuin sieni. Oon katsonut videoita ja lukenut kirjoja ja artikkeleita netistäkin ja blogikirjoituksia ja kaikkea mahdollista. No, sitten tämä kova työ itsen kanssa, niin hidastahan se tietenkin on. Ihminen muuttuu loppujen lopuksi aika hitaasti. Ja nykyisenkin puolison kanssa törmättiin sitten niihin toistuviin minun toimimattomiin kaavoihin. Me mentiin sitten vuosia sitten jo yhdessä pariterapiaan, mikä on varmasti ollut se sellainen todella merkityksellinen asia, että me ollaan ylipäätänsä tänä päivänä enää yhdessä. Pariterapian päättyessä terapeutti sanoi mulle, että sinulle kyllä sinänsä suosittelisin yksilöterapiaa. Mä en ajatellut, että se olisi mitenkään poissuljettua, mutta varmasti taloudellisista syistä sitten se jäi tekemättä. Ja sen sijaan on sitten päätynyt tekemään nämä kaikki vuodet tässä kovasti töitä itseni kanssa. Yksin tietysti asiat tuppaa muuttumaan paljon hitaammin kuin siten, että sulla olisi joku siinä tukena sitten kulkemassa sun vierellä. Uteliaasti on vuosien saatossa sitten kokeillut erilaisia asioita. Ollaan käyty parisuhderetriitillä ja mä oon käynyt perhekonstellaatiotyöpajassa perehtymässä yli sukupolvisiin traumoihin ja niin edelleen. Meidän elämässä on paljon sellaisia asioita, mitkä vaikuttaa siihen meidän omaan elämiseen, mitä me ei välttämättä tosiaan edes tiedosteta. Ja se, mikä on se tärkein pointti, että vaan sen, minkä sä tiedostat, niin sen sä voit muuttaa, koska työtä ei voi aloittaa, jos ei ole ensin tiedostanut, mitä pitäisi työstää. No, henkisen kasvun hitaanpuoleinen edistyminen sitten kulminoitu oikeastaan mulla koronavuoteen. Siinä kohtaa mä sitten sen shokin ja niiden lockdownien myötä tajusin, että okei, mä oon introvertti ja mä olin aika rikki sen kanssa, että se oma aika ja ne omat selviytymismekanismit poistettiin elämästä kokonaan. Sen lisäksi niihin samoihin vuosiin sitten sattui mun isän kuolema, vähän yllättäenkin, ja omia terveyshuolia. Ja lisäksi opiskelin täyspäiväisen työn ohessa ammattikorkeakoulututkintoa. Mulle koulunkäynti ei ollut koskaan oikein sillä tavalla tärkeää, mutta moni sitten ympäristössä oli ajatellut, että se olisi tärkeää. Varmaan se vaikutti sitten siihen mun valintaan, että lähdin sitä koulua sitten siinä käymään. No, tämä kokonaiskuormittavuus mun elämässä niihin aikoihin niin vaikutti sitten siihen, että jälkikäteen olen tajunnut, että olen ollut jonkin asteisesti masentunut ja lähestulkoon burnoutin partaalla. Mutta koska se oli sillä tavalla kokonaiskuormittavaa se mun elämä, niin sitten pala palalta, kun ne lähti ne asiat taas normalisoitumaan, niin mun olokin rupesi helpottumaan. Mutta siinä vaiheessa sitten, kun mä valmistuin sieltä ammattikorkeakoulusta ja se viimeinen tavallaan kuormittava stressitekijä elämässä poistui kesäkuussa 2023, niin mä huomasin, että mä mietin, että mitä hittoa mä tällä elämällä oikeasti tekisin. Että mä oon nyt kulkenut sen polun, mitä yhteiskunta odotti mun kulkevan ja mä en ole oikeastaan kovinkaan tyytyväinen tähän mun elämään. Ja varsinkin niinä vaikeina aikoina silloin pahimpaa kuormitukseen, niin se elämä oli oikeasti semmoista pelkkää taistelua ja sinnittelyä päivästä toiseen. Ja mä totesin, että tämä ei voi olla elämän tarkoitus elellä tällä tavalla. No, 2023 vuoden lopussa sitten
nukkumaan mennessä esitin toiveen, että kertokaa nyt ihmeessä mulle, mitä mun pitäisi tällä mun elämällä tehdä. Ja mä näin siinä yönä unta. Mä sain 2 viestiä siinä unessa. Toinen on johtanut nyt siihen pisteeseen, että olen jo vähän yli vuoden ollut tämmöisen 10-vuotiaan lapsen tukihenkilönä omalla hyvinvointialueella. Ja se toinen viesti vei mut sitten henkisen kasvun kajon sivuille. Se oli sinänsä jännä, että mulle jäi siitä unesta yksi sana mieleen, joka ei tarkoittanut mitään, mutta se johti mut sitten tosiaan henkisen kasvun kajon nettisivuille. Ja sitten kun mä olin käynyt siellä nettisivulla, niin mulle tuli yhtäkkiä mieleen, että Nita. Ja laitoin sitten Nitalle viestiä. Ja Nitan kanssa sitten huomattiin, että meillä oli tämmöinen samanlainen ajatus syntynyt elämästä, että tämä nykyinen elämänmeno ei oikein enää palvele. Ja kummallakin oli jotenkin hirveä kutsumus olla avuksi. Ja niin me ruvettiin sitten Nitan kanssa verkon yli tapaamaan, kun asutaan tosiaan eri puolella Suomea ja ollaan entisiä työkavereita. Niin ruvettiin sitten vaihtamaan ajatuksia. Ja tämä kutsumus auttaa oli niin kovin kova. Ja ruvettiin sitten yhdessä miettimään, että mitä jos perustettaisiin yhdessä firma. Ja meillä ei ollut siis mitään muuta kuin se tosi kova kutsumus auttaa. Ruvettiin sitten ihan ideoimaan, että no mitä se voisi olla se, mitä me tultaisiin yhdessä tekemään. Ja siitä meidän ranskalaisten viivojen listasta on tähän mennessä tapahtunut yksi konkreettinen asia, jota en ehkä olisi siinä kohtaa osannut ajatella, että se on se ensimmäinen asia, mitä me tuotetaan. Mutta siellä oli ranskalaisena viivana, että opettavainen iltasatu lapselle. Ja vähän yli vuosi sen jälkeen, kun tämä ranskalainen viiva oli sinne muistiinpanoihin syntynyt, niin meidän kirja on ulkona. Eli olemme julkaisseet omakustanteena Universumin ihmeet itsessäsi energiakirjan. Jos haluat kuulla siitä lisää, niin laitan linkin tuohon videon alle. Mutta Investoi itsesi Oy oli sitten siis syntynyt. Ja viime kesänä meillä sitten kirkastui, että meitä kutsuu kovasti tämmöinen ratkaisukeskeiseksi valmentajaksi opiskeleminen. Ja niin me sitten viime lokakuussa aloitettiin. Eli kova kutsu auttaa ja käyttää tätä omaa polkua ja kaikkea hankittua tietotaitoa muiden auttamiseen. Niin siihen samaan syssyyn tämä on nyt sitten syntynyt tämä YouTube-kanava. Mä valmistun siis lokakuun alussa holistiseksi ratkaisukeskeiseksi valmentajaksi. Suomeksi tämä kuulostaa tämmöiseltä vähän epämääräiseltä. Englanniksi se sama asia ilmaistaan life coach, joka kuulostaa huomattavan paljon järkevämmälle ainakin omaan korvaan. Mutta tällä kanavalla mä tuun nyt sitten julkaisemaan tämmöistä syvää sisältöä, ajatuksia herättävää sisältöä, jolla sä toivottavasti voit sitten herätellä omia ajatuksia ja kulkea kohti sun muutosta, mikä se sun elämässä sitten ikinä onkaan. Coachina voi kulkea vaan niin pitkälle toisen rinnalla, kun sä oot kulkenut itse omalla polulla. Ja mä voin sanoa, että mä oon nyt jo kulkenut aika hiton pitkän polun itseni kanssa. Mutta myönnän samalla, että olen edelleen keskeneräinen ihminen, jolla on paljon henkistä kasvua vielä jäljellä. Ja kasvuhalukkaana teen edelleenkin kovasti itseni kanssa töitä. Eli jos sä oot valmis kohtaamaan totuuden, ottamaan omassa elämässä vastuun itsestäsi, teoistasi, valinnoistasi, koko elämästäsi, niin siinä tapauksessa mä uskon, että sä oot ihan oikeassa paikassa. Nämä sisällöt varmasti tulee olemaan semmoisia vähän ravistelevia, haastavia, mutta samalla myös lempeitä. Eli toivon, että sä tuut hyötymään näistä sisällöistä. Ja jos edes yksi katselija saa näistä jotain irti, niin silloin se on tehnyt tehtävänsä. Mulle ei ole siis merkityksellistä päästä itse tässä näkyväksi, mutta mä haluan tulla näkyväksi, jotta se, joka mua voisi tarvita, voi mut myös löytää. Katsotaan, mihin tämä kanava tästä kehittyy. Olen vasta aloittanut ja en vielä tiedä, mihin tämäkin polku tästä varmasti vie.